Ja sitten ollaan valmiita seuraavaan koiraan. Tervetuloa kehään. Ensimmäinen liike on seuraaminen. Liike alkaa tästä. Se oli hyvin muokassa. Ohjaaja valmis. Kolme askelta suoraan ja pysähdys. Kaksi sivuaskelta oikeaan. Liikkeelle mars. Täyskäännös seis. Liikkeelle mars. Juoksu mars mars. Kaksi askelta taakse. Liikkeelle mars. Kaksi askelta vasempaan mars. Liikkeelle mars mars. Täyskäännös mars. Liike seis. Juoksu mars mars. Käännös vasempaan mars. Tosi etevä nyt. Hyvä luu. Liike seis. Vitsi, miten taitava. Hyvä. Kiitos. Liikkeelle mars. Liike seis. Kiitos. Esiviin. Vau. Olipa hyvä.